Olen Simo Poutanen, kiropraktikko, Via Vital kiropraktiikka ja terveyspalveluissa. Usein ihmiset tulevat kiropraktikolle saadakseen apua johonkin tiettyyn vaivaan, joka on usein alaselkäkipu tai niskahartiaseudun vaiva. Kun keho on hoidettu kuntoon, ylläpitävällä hoidolla voidaan ennaltaehkäistä vaivan uusiutuminen ja uusien vaivojen syntyminen. Koska kiropraktiikka lähtee ihmisestä, annetaan puheenvuoro Jukalle. Mä oon Jukka, 50 nuori mies. Työkseni teen toimistotyyppistä työtä ja sitten työn lisäksi mun elämään kuuluu aika vahvasti urheilu. Punttisalilla on käynyt jotakuinkin 35 vuotta. Kiropraktiikan mä löysin sillä lailla, että noin puoli vuotta sitten mulle alkoi tulla alaselän ongelmia, kipuja ja ne oikeastaan niin kuin paheni jopa siihen pisteeseen, että mun kävely oli aika vaikeeta. Ja ensin kävi ihan perinteiset lääkärit, särkylääkkeet ynnä muut. Ja sit mä kuulin jostain, ihan tarkkaan muista mistä, kiropraktiikasta ja netistä rupesin hakemaan sit tietoa. Ja puhuin ääneen aiheesta töissä, kun yksi mun kollega kertoi, että hän on käynyt kiropraktikolla ja saanut apua vaivoihin. Ja hän sitten mainitsi ihan Simon nimeltä. Ja netin kautta sitten ensimmäisen ajan varasin ja sillä tiellä ollaan. Kiropraktiikka on auttanut mua sillä lailla, että ihan se alkuperäinen vaiva mikä mulla oli, eli selkäkivut, niin ne on ikään kuin tipotiessään. Mutta mä ajattelen sen sillä lailla, että tämä kiropraktiikka on niin kuin osa sitä, että miten mä huolehdin nykyään itsestäni, että en ajattele sitä niin, että tulen tänne, käyn kerran kuussa ja välillä en tee mitään vaan että mä urheilen, venyttelen, huolehdin itsestäni säännöllisesti, mutta tämä kiropraktiikka kulkee siinä rinnalla yhtenä elementtinä ja mä oon kyllä saanut kovasti apua. Me tuossa jossain vaiheessa hoidon yhteydessä niin oli sellainen tilanne, että mä otin puheeksi myös, mulla on olkapäävaivoja ihan vaan sattumalta. Mainitsin ja Simo sitten sanoi mulle, että että kiropraktikkahan ei ole pelkästään selänhoitoa. Ja ensimmäisen käsittelykerran jälkeen niin mun olkapää tuli kuntoon ja nyt sekin aina huomioidaan sen hoidon yhteydessä. Mä oon varsin tyytyväinen. Tämän perusasian lisäksi, että ne kivut on multa hävinnyt, niin mä huomaan sen, että varsinkin sen hoidon jälkeen, kun mä lähden täältä kävelemään, niin kävelen tuossa kadulla, niin mä huomaan, että mä kävelen suoraan. Että on semmoinen niin kuin ryhti ihan erilainen ja kaikki liikkuvuus on ihan erilaista. Et se kivun poistuminen on vain yksi asia. Unen laatu on parantunut ja kyllä tämä aika paljon vaikuttaa myös tuonne korvien väliin, ainakin mulla. Kiropraktiikkaa mä suosittelisin kaikille, jotka kärsii jonkunlaisista kivuista, olkoon ne sitten selässä, olkapäissä, käsissä, missä tahansa, koska mä näen, että ei kenenkään pidä niin kuin lähteä tulkitsemaan itse omia vaivojaan. Lääkärit tekee tiettyjä tulkintoja ja sehän selviää, kun käy kiropraktikolla. Että ainakin mitä Simon kanssa ollaan aina juteltu, niin hän ihan rehellisesti toteaa, että kokeillaan tätä ja sitten me nähdään, auttaako se. Että kyllä ihan vilpittömästi suosittelen kaikille, joilla tämän tyyppisiä ongelmia on kuin mulla on ollut.